Joo, kiitoksia Julia ja kutsusta tähän seminaariin. Minä avaan näkökulmaa siitä, että minkälaiset asiat nuoria ja erityisesti poikia askarruttavat, kun puhutaan seksuaaliasioista. Ja miten ehkä voisi ymmärtää niitä tiedon tarpeita, mitä heillä näistä asioista vallitsee. Mä lähden siitä liikkeelle, että aika paljon tarkastelen sitä myöskin koulun näkökulmasta, mitä koulussa voitaisiin tehdä ja mitä kokemuksia siitä on kerätty. Mutta ensinnäkin tämmöinen hyvä uutinen tästä FinSex-tutkimuksesta, mitä olen pitkään tehnyt, niin jokaisen sukupolven tiedot, mitä he ovat koulusta saaneet, ne on jatkuvasti parantuneet. Jos katsotaan vaikka tuolla 20-vuotiaita, niin se on 70-luvun alussa siellä oli vain reilu 10%, joka kertoi, että on saanut riittävästi opetusta seksiasioista koulussa, mutta nyt se on jo 80%. Eli tämä kertoo siitä, miten meidän tiedon saanti on hyvin vahvasti niin kuin sukupolvesta toiseen parantunut, mutta edelleenkin tietysti nämä vanhimmat tällä hetkellä elävät ikäluokat ovat jääneet siitä vaille omassa koulussaan aikoinaan, että tässä on tämmöinen murros koko ajan menossa. Ja tokihan tämä tiedon erilaisia indikaattoreita, että mitä se on ehkä saanut aikaan, ja ei pelkästään ole tiedosta kysymys, mutta joka tapauksessa tässä FinSex-tutkimuksessa kävi ilmi, että kuinka myöskin eri syntymäkohorteissa olevien niin kuin käyttö kondomissa ensimmäisen yhdynnän aikana, kuinka se on hyvin vahvasti niin kuin kasvanut ajasta toiseen eteenpäin. Eli tässä on niin kuin yksi asia, missä varmaan tämä tiedon välitys on niin kuin tehnyt hyvin hyvää tavallaan kasvatustyötä, että on osattu käyttäytyä vastuullisemmin näissä seksuaaliasioissa. Siihen tähän liittyy myöskin nämä hormonaaliset ehkäisyt. Ne on niin kuin laskettu yhteen tässä kondomin kanssa, että tämmöinen varma ehkäisy kuitenkin on siis lisääntynyt kaiken kaikkiaan. Mutta varsinaisesti puhun tästä seksuaalikasvatusta vähän niin kuin yleisemmin tässä aluksi. Eli tavallaan tässä on niin kuin haasteita sen suhteen, että miten me puhutaan asioista, mikä se meidän viitekehys, maailmankuva on siellä taustalla, mihin me niinku sovitetaan näitä keskustelun aiheita, ja onko meillä jotenkin edelleen säilynyt käsitys siitä, että tytöille ja pojille pitäisi puhua näistä asioista eri tavalla jollakin perusteella. Eli se ihmiskuva, että mikä meillä liittyy tyttöihin ja poikiin tai miehiin ja naisiin, että onko se edelleen erilainen, ja miten se heijastuu esimerkiksi oppikirjoihin ja niin edelleen. Tätähän on tutkittu, siitä on aika paljon tietoakin olemassa, en mene syvällisemmin siihen, mutta että esimerkiksi 100 vuoden takaa, kun näistä asioista kirjoitettiin niin kuin opastavissa kirjoissa, niin pojat nähtiin tällaisena vietellisinä, joka niin kuin vietti vie heitä mennessään, he eivät mahda sille mitään. Ja tytöt taas ovat emotionaalisia, ja se on se, mihin kaikki heidän elämässä rakentuu, mutta tässä oli tämmöinen kahtiajako siihen aikaan, ja tietysti voi kysyä, että vieläkö tällaisia taustaoletuksia ikään kuin on olemassa sukupuolen mukaan. Ja onko sen vuoksi sitten tytöille vaarallisempaa seksi kuin pojille ja millä perusteella ja niin edelleen. Nämä on semmoisia haasteellisia kysymyksiä. Ja edelleenhän ainakin 90-luvun oppikirjoja, kun on tarkasteltu, niin siellä löytyy tätä samaa ajattelua edelleen, että seksi on vaarallista tytöille, mutta pojat nyt harrastaa sitä, mitä sille mahda, että tämän tyyppistä ajattelua. Näitä olisi hyvä niin kuin miettiä uusiksi näitä asioita. Ja sitten ennen kuin menen näihin tutkimustietoihin, niin vielä lyhyesti, kun me puhutaan näistä asioista, otetaan se puheeksi, niin siinä on monia niin kuin välitysmekanismia, mitkä vaikuttavat sitten siihen seksuaalikäyttäytymiseen, joka yleensä tietysti kasvatuksellisessa mielessä halutaan, että se vaikuttaisi johonkin. Niin tarvitaan siis tietoja käyttäytymisen vaihtoehdoista ja seurauksista, mikä välittyy siinä mukana. Sitten pyrkimys on tietysti jotenkin lisätä itseluottamusta ja selkeyttää omakuvaa. Se on tarvetta myöskin tämän käyttäytymisen yhteydessä. Sitten on hyvä työstää ja tehdä ymmärrettäväksi asenteita ja sosiaalisia normeja ja niiden vaikutusta ja tarvitseeko niiden antaa vaikuttaa ja niin edelleen. Sitten on tietysti yksilöllinen motivaatio ja intentiot jonkin päämäärän suhteen. Niitä on hyvä avata ja ymmärtää, että miksi minua motivoi tietyt asiat ja miksi minä pyrin tiettyihin asioihin. Mutta sitten kaiken tämän jälkeen tarvitaan tietysti taitoja ja kykyä toteuttaa niitä omia päämääriään. Että vaikka syviä pyrkimyksiä, niin jos ei ole näitä taitoja ja kykyjä, niin silti se ei onnistu
se toivottu päämäärä, mihin pyrkiin. Ja siinä on tietysti välineinä vuorovaikutus, kommunikaatio, joka on helpompaa ja tehokkaampaa, jos on riittävästi itsevarmuutta, jos on neuvottelutaitoja. Sehän on ihan kahdenvälisessä suhteessa tarpeellista nämä taidot. Ja sitten on erilaisia rooleja, mitkä täytyy niin kuin omaksua ja ymmärtää ja sopeutua uskomuksia suhteesta. Tilannetekijät vielä heijastuu siihen, että vaikka nämä kaikki niin kuin olisi käyty läpi, niin esimerkiksi runsaasti alkoholia tai tietynlaisissa bileissä tai jossain muualla, niin voi olla, että unohtuu ne asiat ja siitä hetki vie mennessään taas. Että tässä on vaan niin kuin tavallaan portaittain, niin kuin otin esimerkkinä, että mitä kaikkea siihen päätöksentekoon ja sitten siihen toimintaan sen taustalle liittyy. Että jos me halutaan ymmärtää, että miksi se johtaa johonkin toivottuihin tai ei-toivottuihin seurauksiin. No, ennen kuin menen tähän nuorisoon, niin halusin ottaa, koska en ole juurikaan nähnyt, että olisi viime aikoina otettu esille näitä lapsuuden kokemuksia seksuaaliasioista. Ja mä aikoinaan tein KIS-tutkimusta tuolla kansanterveystieteen laitoksella, ja silloin teini-ikäisistä melkein puolet kertoi kokeneessa lapsuudessa seksileikkiä, lääkärileikkiä tai kotileikkiä. Ja varmasti ne jatkuu edelleenkin, mutta näistä on yllättävän vähän viime aikoina missään puhuttu. Ja se on tarkoittanut sitä, että siellä lapsuudessa, siis ennen kouluikääkin, niin tutkitaan yhdessä toisen sukupuolen kehoja ja elimiä ja matkitaan aikuisten seksitapoja, mennään yhdessä piiloon ja näytetään, mitä kummallakin on housujen alla, ja sitä on myöskin tehty ryhmissä. Ja tyttöjen välissä leikeissä työnnetään esineitä sukupuolielimiin, ja poikien leikeissä opetellaan yhdessä itsetyydytystä, joku vanhemmat pojat näyttää nuoremmille, kuinka se tapahtuu ja niin edelleen. Että kaikkea tällaista niin kuin edelleen varmasti lapsuudessa edelleen tapahtuu. Siitä ei tarvitse olla lainkaan huolissaan, eli näissä minun tutkimissani näissä ne perustuu tuohon teokseen, mikä on tuolla alla tuo matkalla intohimoon, niin jos ne ovat niin kuin jääneet lasten välisiksi, että vanhemmat ei ole niitä saaneet tietoonsa, niin yleensä niitä on aikuisina muisteltu niin kuin hymyssä suin, ja yhdessäkin nämä lapsuuden ajan kumppanit, kun tapaavat, ne on niin kuin huvittuneena, että sellaistakin tuli tehtyä. Mutta sitten jos vanhemmat on saanut sen silloin siellä lapsuudessa tietoonsa ja on hyvin voimakkaasti reagoineet siihen, tuominneet sen ja ehkä erottaneet jopa lapset toisistaan, niin silloin siitä on jäänyt ahdistavia muistoja ja syyllisyyttä. Et tässä tulee tavallaan niin kuin kysymys se, että miten tällaiseen, sanoisiko aika normaaliin käyttäytymiseen vanhempien taholta reagoidaan, niin silloin ihan merkittävä vaikutus se, että mitä tunteita ja muistikuvia siitä myöhemmin sitten on jäänyt. No, sitten menen tutkimukseen siitä, että minkälaisia asioita nyt sitten tytöt ensin tässä ja sitten myöhemmin pojista vähän laajemmin pohtivat siellä nuoruudessaan, eli mitkä on ne kysymykset, mikä heitä eniten askarruttaa ja josta he toivovat tietoa ja ymmärrystä itselleen. Ja tässä on ensin Tuija Rinkisen väitöskirjasta pari slaidia, jossa hän on tutkinut, miten Väestöliiton internetpalvelussa tytöt, minkälaisia kysymyksiä he ovat esittäneet tällä netin kysymys- ja vastauspalstoilla. Se perustuu hyvin isoon otantaan näistä kysymyksistä, joita koko ajan on tullut lisää vuodesta toiseen. Eli nämä tietysti aika paljon muistuttaa myöskin niitä poikia myöhemmin tarkemmin käsiteltäviä asioita, mutta että nimenomaan tämä oma seksuaalinen keho, sen muutokset ja se, että pohditaan, että olenko minä normaali, onko se minun kehitykseni normaali. Se on semmoinen avainkysymys, mikä tulee tytöillä esille. Ja sitten pohditaan sitä, että miltä ne sukupuolielimet ja rinnat näyttää, ja onko ne sitten samassa kehitysvaiheessa kuin muilla, ja tuleeko niistä normaalit, ja voiko ne hyväksyä ja niin edelleen. Ja kaiken kaikkiaan kehon toiminut ja kehon ja hävyn karvoitus, se askarruttaa tietysti. Ja nämä normaalisuuskysymykset tosiaan tuossa nyt jo tuli epävarmuus siitä esille. Ja sitten tytöjen tärkeitä seksuaalikasvatusteemoja on myöskin ensimmäinen yhdyntä ja siihen liittyvät pelot. Ei oikein tiedetä, että mitä siinä tapahtuu, onko se ehkä kivulias ja niin edelleen. Ja mikä on hyväksyttävää käyttäytymistä, mikä on riskialtista, miten sopii käyttäytyä seksuaalisesti, miten voi tyydyttää kumppanin, sitä pohditaan. Ja
epäillään omia seksuaalisia ongelmia ja sitten ehkäisyvälineet, raskauden riski ja raskauden oireet, nämä tietysti ymmärrettävästi tyttöjä askarruttaa. No, sitten menen tähän poikien asiaan. Meillä oli Väestöliitossa tämmöinen poikashanke, jossa nimenomaan haluttiin laadullisesti selvittää se, että mitkä asiat poikia askarruttavat. Ja me päädyimme tähän, kun olin aikaisemmin tuon Henna Merilaisen kanssa tehnyt valtakunnallisen tutkimuksen koulujen seksuaaliopetuksesta. 70% kouluista vastasi siihen koko Suomessa. Ja näissä kouluissa myöskin oppilaat tekivät tämmöisen alan aiheen tietotestin, eli me saatoimme samanaikaisesti nähdä, että minkälaista opetusta oli annettu ja sitten, että minkälaisia tietoja se opetus oli tuottanut. Ja sen tutkimuksen tulosten perusteella niin huomasimme, että pojilla oli merkittävästi tyttöjä huonommat tiedot seksuaaliasioista, ja vaikka heillä oli huonot tiedot, niin nimenomaan ne pojat, joilla oli huonot tiedot, aloitti ne seksikokemuksesta muita nuorempina, ja koulun opetuksella oli paljon suurempi vaikutus poikien kuin tyttöjen seksuaalitietoihin, eli tytöillä oli paljon enempi näitä vaihtoehtoisia muita tiedonlähteitä, eli poikien tiedot oli paljon enempi sen koulun opetuksen varassa. Ja tämä pisti meidät sitten aloittamaan tällaisen hankkeen, jossa haluttiin selvittää tätä poikan näkökulmaa. Siinä oli monenlaisia aineistoja, eli laadullisia, ja meillä nämä netin kysymys- ja vastauspalastat, mitä tytöistäkin ne oli pojista, oli sitten poikien puhelimesta, joka on Väestöliitossa toiminut. Siitä oli hyvin paljon soittoja ja sen tietoja sen sisällöistä, mitä siellä on askareltu ja minkälaisia kriisejä pojat ovat kokeneet elämässä ja niin edelleen. Sitten oli yksilöhaastatteluja, ryhmähaastatteluja, esseekirjoituksia ja vielä pieni nettikyselykin, että se oli aika monipuolinen paketti ja siitä mä teille niin kuin tällaisia kokoan näitä päätuloksia, ja siitä ilmestyi sitten tämmöinen teos, mitä pojat todella haluavat tietää seksistä. Minä toimitin sen, ja meitä oli 4 kirjoittajaa tässä teoksessa. Ja lyhyesti poikien mieluisimmat tiedonlähteet, ne keskittyi nettiin, kavereihin ja sitten kouluun, eli aika paljon myöskin koululta toivottiin tätä tietoa, mikä tietolähde. Kaiken kaikkiaan kouluterveydenhoitaja oli myöskin aika usein mainittu hyvänä tiedonlähteenä. Sitten, että miltä luokalta alkaen pojat haluaisivat seksuaaliopetusta, niin tuolta niin kuin nähdään 5-7 luokkaa, niin siellä aika jakautui, aika monet oli kaikkia näitä mieltä, mutta joka tapauksessa ennen sitä 7 luokkaa, eli alakoulun puolella, niin 2/3 halusi, että se opetus jo alkaisi. Ja tämä oli, mitä ne pojat itse toivoi. No sitten menen näihin niin kuin poikien niin kuin laadullisiin vastauksiin, että mitä he todella toivoivat. Niin kaikkein tärkein kysymys, niin kuin tytöilläkin tuolla oli aikaisemmin, että tuleeko minusta normaali? Eli kun eletään muutoksen tilassa ja pohditaan, että onko se kehitys samanlaista kuin muilta, onko he riittävän kehittyneitä, onko kehityksestäkin huolestuttavaa. Ja ne kaipaa tueksi yleistä faktatietoa sekä myöskin henkilökohtaista ohjausta siitä, että missä he oikein menevät tässä kehityksessään. Ja ne kaipaa tavallaan ennusteita siitä, millaiseksi he ovat kehittymässä aikuisuudessa. Sitä tavallaan odotetaan, että kerro minulle, että millainen minusta tulee aikuisena miehenä, että onko kaikki ok. Pitäisi olla vähän profeetta siinä mielessä. Ja pojat pohtii huolestuneena peniksensä kokoa ja sen ominaisuuksia, että mikä on miehen normaali mitta ja saavuttaako he sen. Eli pojilla on kaiken keskipisteenä penis. Ja se askarruttaa ja kiinnostaa poikia fyysisen muutoksen kannalta sen koko ja sen toiminta. Ja jos ne uskoo, että penis jää pieneksi, se aiheuttaa pojille paljon huolta, paineita ja pelkoja. Ja tämä kaikki tietysti liittyy siihen, että yleensä pojat on kiinnostunut mittaamisesta ja ennätyksestä, niin siksi se peniskin on tähän saman mittauksen ja ennätystavoittelun kohteen pojilla. Ne haluaisi tarkan mitään sille, että milloin penis on valmis toimimaan, eli että montako senttiä se pitää olla, että sitten se on kelvollinen yhdyntään. Ja se peniksen kasvu liitetään seksuaaliseen toimintakykyyn nimenomaan. Ja, tai omasta seksuaalista riittävyydestä. Ja tärkeintä se on, että miten se penis toimii tosi tilanteissa ja varsinkin ensimmäisessä yhdynnässä. Ja paitsi että se toimii itselle, niin sille pitäisi myöskin pystyä tuottamaan nautintoa kumppanillekin. Siinä tuo tämä lisävaatimus. Ja yleensä pojat on peniksensä tyytyväisiä, jos ne on saanut palautetta, että se on kelvannut tytöille. Ja
Ja se positiivinen mahdollinen palaute, se vaikuttaa merkittävästi poikien itsetuntoon ja käsitykseen peniksen käyttökelpoisuudesta. Ja kaiken kaikkiaan itsetyydytyksestä on tullut pojille hyvin luonteva aktiviteetti, jota ei nykypäivänä enää juurikaan häpeillä. Ja sitten tietysti pojilla suhteet tyttöihin, ne tietysti askarruttaa paljon. Pojat haluaisivat ymmärtää tyttöjä paremmin. Pojat on epävarmia siitä, kuinka tehdä tytöille aloite ja kuinka voisi onnistua seurustelussa tytön kanssa. He usein haluaa varmistuksen tytön ihastumisesta itseensä ennen kuin he paljastaa mitä, että minä olen kiinnostunut. Eli pitäisi jotenkin olla varma, että en niin kuin hukkaa mene ikään kuin se yritys tytön suhteen. Ja sitten pojat pelkää, että he niin sanotusti jäätyy, kun tytön kanssa on kahdessa. Eivät saa sanaa suustaan eikä tiedä mitä tehdä. Ja, että se on semmoinen kynnyskysymys. Ja sitten ne yrittää pojat ammentaa oppia tarkkailemalla muita ja ottaa niin kuin mallia. Ja hyvin tarkkaa on, että omaa tietämättömyyttä ja varovaisuutta ei saa muille paljastaa. Että pitää leikkiä, niin kuin, että minäkin olen oikein kunnon mies. Ja jos tytöltä saa romanttista huomiota, se kohottaa poikien itsetuntoa ja tuottaa heille tyydytystä. Se on hyvin tämmöinen positiivinen kokemus. Ja sitten tietysti pojille se eka kerta on hyvin myyttinen. Eli sitä ihan pidetään tällaisena miehuuskokeena, josta tulee selvitä kunnialla. Pojat pelkää tekemänsä yhdynnän aikana jotakin väärin. Ja siksi ne ammentaa tietoa siitä yhdynnästä, muun muassa pornografiasta, että tietäisivät, että miten pitää käyttäytyä, että jotakin ei mene vikaan, etten käyttäydy väärällä tavalla. Ja jos epäonnistuu, niin siitä pelätään koituvan itselle ikuinen häpeällinen leima. Eli että nyt lähtee kaveripiirissä kiertämään huhut, että toi nyt mukas pahasti, että siitä ei ole mihinkään. Sitä pelätään hirveästi. Ja pojat kaipaa oikeaa tietoa siitä, kuinka heidän tulee käyttäytyä yhdyntätilanteessa. Siitä esimerkiksi, että missä asennossa voisi parhaiten tyydyttää kumppanin. He tuntevat vastuuta kumppanistaan. He haluavat tietää, mikä itse asiassa kiihottaa tyttöjä. Että näitä ne murrosikäiset pojat pohtii ne keskuudessaan ja kaipaa siitä niin kuin tietoa. Ja jos sitten ensimmäisessä yhdynnässä saadaan tytöltä mahdollisesti positiivista palautetta, niin se vaikuttaa tosiaan itsetuntoon merkittävästi. Jopa penis tuntuu suuremmalta sen palautteen jälkeen. Mutta sitten ikävämpi puoli on tietysti se, että siinä pojaksi mieksi kasvamisen prosessissa, niin siellä koetaan monenlaisia kriisejä. Ne on tullut siellä poikien puhelimessa esille. Pojat on niistä kertoneet. Ja tietysti se heikko itsetunto on tietysti se yksi, mikä siellä on taustalla. Ja sen takia ei rohjeta lähestyä tyttöjä. Ja he syyttää itseänsä siitä, ja he ovat hyvin pessimistisiä, että tilanne koskaan muuttuisi. He on kyynisiä, että he koskaan niin kuin voisivat olla tekemissä minkään tytön kanssa. Että he kelpaisivat kenellekään koskaan. Ja se voi mennä niin syvälle tai on mennyt niin syvälle, että siitä on jopa harkittu itsetuhoisuutta tai sitten väkivaltaisuutta. Että se voi purkautua myöskin väkivaltana sitten tietyissä yhteyksissä. Ja sitten tietysti pojat kokee myöskin usein, että tyttö on ollut petollinen heitä kohtaan. Ja se voi aiheuttaa rajuja tunteita ja myöskin suuren kriisin. Että se voi ehkä nyt näissä ahdistelutapauksissa ja muissa niin kuin sitten olla siellä taustalla vaikuttamassa, että miksi tyttö on kokenut pojalta sitten sellaista. Eli poika yrittää sitten näissä kriisitilanteissa niin jotenkin päästä siinä tilanteessa niin ikään kuin niskan päälle. Ja reaktiona voi olla suorastaan väkivaltaista käytöstä sitten petokseen osallistumasta poikaa tai miestä kohtaan riippuen, kuka siellä on ollut sitten osallisena, ja jotkut haluaisivat olla väkivaltaisia myös tyttöystävänsä kohtaan siitä petoksesta johtuen, mikä on tapahtunut. Ja jotkut pohtii itsensä vahingoittamista tai jopa itsemurhaa. Ne on hyvin voimakkaita tunteita näillä murrosikäisillä pojilla näissä yhteyksissä. Ja sitten toinen semmoinen poikien kriisien semmoinen ydinasia on erotilanteet, jotka voi kriisiytyä tällä vastaavalla tavalla kuin kumppanin petollisuus. Eli pojille ei ole kehittynyt vielä riittäviä valmiuksia käsitellä eron synnyttämiä pettymyksiä ja epätoivon tunteita. Ei tietysti kaikille aikuisillekaan ole kehittynyt, että tämä on tietysti muistettava. Ja sitten se, mistä on yllättävän vähän puhuttu, niin että osa pojista kertoo tulleensa
jonkun tytön toistuvan kiusaamisen tai seksuaalisen väkivallan kohteeksi. Ja siinä on tietysti pojalle sitten käsittelemistä siinä asiassa. Ja sitten rankaksi pojat on kokeneet myös sen, että he eivät ole voineet luottaa tyttöihin raskauden ehkäisyssä. Eli joko niin, että tyttö on väittänyt, että hän on käyttänyt ehkäisyä, mutta ei ole käyttänytkään, tai sitten hän väittää, että on lopettanut ehkäisyn ja että olisi tullut raskaaksi, ja vaikka ei ole tullutkaan, ja sitten sen avulla kiristetään pojalta rahaa, lahjoja ja jotenkin lupauksia. Että tällaisia tapahtuu niin kuin tyttöjen ja poikien suhteessa valitettavasti myöskin. Ja sitten poikia turhauttaa, että he kokevat, että heidät jätetään kokonaan raskautta koskevien päätösten ulkopuolella. Että he ei niin kuin mahda mitään sille, että päättääkö tyttö hankkiutua raskaaksi tai päättääkö se sitten lopettaa tai jatkaa sitä raskauttaan. Ja tästä jotkut pojat ovat olleet todella raivoissaan. Sitten kun menen tähän opetuksen sisältöihin sen verran, että ymmärretään poikien käyttäytymistä, ajatellaan, että eihän ne pojat siellä tunnilla ole kiinnostuneet seksiasioista edes, niin se on sellainen, joka pojat kokee, että se väistämättä vaikuttaa heidän seksuaaliseen julkisuuskuvansa ja heidän minäkuvansa, ja siksi heidän ei sovi esittää kysymyksiä, joiden kautta voitaisiin tehdä päätelmiä heidän seksuaalisuudestaan ja maineistaan. Eli heidän täytyy niin kuin teeskennellä, että he tietää jo asiat, he eivät saa niin kuin tuoda esille sitä omaa tietämättömyyttään eikä myöskään kokemattomuuttaan. Ja siksi pojat ei pidä sellaisista opetusmenetelmistä, jossa se oma seksuaalinen tietämättömyys, lainausmerkeissä epänormaalisuus tai kokemattomuus voisi paljastua muille. Siksi ne mieluummin vetäytyvät ja ovat hiljaa. No tavallaan niin kuin kokee, että he haluavat olla ulkopuolisia siinä opetuksessa silloin, kun mennään henkilökohtaisiin asioihin. Ja ne välttää kysymästä varsinkin suoria neuvoja, että heidän tietämättömyytensä ei paljastuisi. Ja tosiaan, että se passiivisuus oppitunnilla ei tarkoita sitä, että asia ei heitä kiinnostaisi, vaan he mieluummin kuuntelevat opettajan luennointia, jolloin he voivat olla passiivisia eikä paljastaa itsestään niitä kiusallisia asioita. Ja kaikkein tärkeimpänä tietoalueena pojat pitää semmoista tietoa, joka perustuu heidän omiin kokemuksiinsa, eli se jää virallisen opetuksen ulkopuolelle, eli heidän mielestään nämä seurustelu- ja seksiasiat opitaan parhaiten käytännössä. Ja sitten poikien mielenkiinto tyttöihin, niin poikia kiinnostaa erityisesti tyttöjen ajatukset seksuaalisuudesta. Ja siksi pojat hyvin paljon tarkkailee oppitunneilla tyttöjen reaktioita asioihin, tekee siitä johtopäätöksiä tytöistä, ja he haluaa niin kuin ymmärtää, että mistä tytöt pitää ja mistä eivät. Ja he haluaisivat tietää enemmän tyttöjen suhtautumista seksiin, ja heistä tuntuu, että tytöt torjuu heidän yrityksensä saada tietoja tytöistä kuittaamalla pojat lapsellisiksi. Ja kaiken kaikkiaan pojat kokee muutoinkin jääneensä seksuaaliopetuksessa paitsi on suhteessa tyttöihin. Ja sitten pojat kokee koulun epäseksuaalisena opetusohjelmineen ja opettajineen. Ja siksi pojat eivät kauheasti odota sieltä edes itselle merkityksellistä tietoa. Ja pojilla on vaikutelma, että opettaja ei ole halukas puhumaan seksin myönteisistä puolista. Ja sitten opettaja voi viestiä koko asian kuuluvan vasta aikuisille. Ja et opettaja ikään kuin on suojelijan roolissa suhteessa oppilaisiin ja poikiin. Mutta sitten terveydenhoitajista tulee positiivisempaa kokemusta, että ne on saanut pojilta kiitosta yksilöllisistä ja henkilökohtaisista palveluista. Et kaiken kaikkiaan pojille se, että on kahdenvälisesti saanut tietoa ja palveluita, niin se on myönteinen asia, koska siinä ei tarvitse paljastaa kenellekään kaverille sitä omaa tietämättömyyttä. Sitten tässä on joitakin esimerkkejä, minkälaista poikien mielestä on hyvä opetus, minkälainen on hyvä opettaja, eli joka puhuu asioista niiden oikealla nimillä, avoimesti, selkeästi, jämäkkäästi, niin kuin, että tulee asioista suoraan, eikä hämmenny mistään nuorten kysymyksistä tai vitsailuista. Sillähän opettaja vähän testaillaan, että esittää outoja kysymyksiä ja katsotaan, miten se tähän reagoi. Ja sitten tärkeää olisi poikien mielestä, että ne käsiteltävät asiat olisivat sellaisia, jotka tapahtuu oikeasti heidän elämässään tässä ja nyt. Ei puhuta siitä, että
minkälaisia teille aikuisena tapahtuu, ja sitten joskus teillä on seksiä sitten 20 vuoden päästä, vaan että tässä ja nyt, mitä voi tapahtua, mitä minun pitää tietää, mihin pitää varautua, mitä taitoja ja edelleen minä tarvitsen. Eli näihin oikeisiin elämäntilanteisiin tässä ja nyt. Ja niin kuin tuolla aiemmin totesin, että enemmistö pojista haluaisi opetuksen alkavan jo ala-asteella. Ja tässä niin kuin tiedon tarpeessaan, niin pojat on tyttöjä edellä, että tiedon, mitä ne haluaisi tietää, vaikka tytöt on muuten fyysisessä kehityksessään, niin kuin tiedätte, poikia edellä, mutta että pojat haluaa nuorempana tätä tietoa kuin tytöt itse asiassa näiden vertailujen perusteella. Ja sitten pojat haluaa mahdollisuuden varmistaa, että muut eivät saa tietää heidän tietämättömyyttään, osaamatta ja kokemattomuutta. Et siksi nämä anonyymit kysymykset on ollut suosittuja. Ja joistakin asioista mieluummin puhuttaisiin poikaryhmässä kuin tyttöjen kuullen. Ja se on niin kuin yksi kiteytys, että jokainen poika haluaisi kasvaa seksuaalisesti kyvykkääksi ja myös teknisesti taitavaksi mieheksi näissä seksuaaliasioissa. Ja pojat haluaisivat kuulla koulussa myös seksin myönteisistä puolista ja seksuaalista nautinnosta ja siitä, mistä tytöt nauttii ja miten he voisivat tuottaa tytöille nautintoa. Et jos ei tästä puhuta, niin se voi tuntua pojista niiden tärkeiden asioiden sensuroinnilta. Ja tuossa jo aiemmin totesinkin, että pitäisi olla todentuntuisia ja uskottavia tilanteita poikien omasta senhetkisestä elämästä, heitä henkilökohtaisesti koskettavista asioista. Ja tämä on tietysti haaste opettajille ja koululle, kuinka tuoda nämä tilanteet luokkahuoneisiin uskottamalla tavalla leimaamatta ketään. Ja yleensähän pojat ei esitä kauheasti kritiikkiä opetusta kohtaan tässä ja nyt, siis suoraan, mutta sitten vasta kun he ovat hankkineet omia seksuaalikokemuksia, niin silloin he ymmärtävät, millaista opetusta he itse asiassa olisivat tarvinneet. Ja opettaja voi menettää uskottavuutensa saarnaamalla. Eli pojat niin sanotusti sulkee vastaanottimuksen, jos opetuksessa ylhäältä päin alaspäin saarnataan seksin riskeistä ja korostetaan tarvetta siirtää kokemukset myöhempään ikään. Et kun pojat kuitenkin seuraa pornoa ja kaikkia muita tietolähteitä, ne heijastaa siis, ei ajattele, että eihän tuo opettaja ymmärrä näistä asioista mitään, eikä heidän elämästään. Ja sitten toisaalta taas, niin pojille on tärkeää se, että he eivät voi vaan passiivisesti odotella asioita, vaan heidän täytyy olla ainausmerkissä sankari muiden poikien joukossa ja sitten sovittaa se oma käyttäytymisensä sillä tavalla, että he voisivat saavuttaa tämän aseman. Sitten viimeksi tästä otan esille sen, että me ollaan Väestöliitossa tehty myöskin tällainen opas poikanäkökulma seksuaaliopetukseen kasvattajan opas. Me kolme tekijää, Miila Halonen, Mikke Reijäs ja minä. Ja paitsi niitä asioita, mitä tässä nyt, siellä oli kiteytetty vähän niitä myöskin samoja asioita, mitä tässä puhuin, mutta siellä tarkasteltiin myöskin niin kuin koulun oppimateriaalia, eli terveystiedon oppikirjoja, opettajan oppaita, ja peilattiin niin kuin tähän poikien tiedon tarpeeseen ja ymmärryksen tarpeeseen niitä. Mutta lisäksi käsiteltiin myöskin näitä erilaisia nettisivuja, mitä tietoa oli niin kuin nuorelle tarjolla niin kuin seksuaaliasioista, niin kuin tällaisia valistavia nettisivuja. Ja tässä on nyt yksi slaidi vaan siitä internetin käytöstä opetuksen tukena. Ja pojathan käyttää niin kuin aiemmin tuossa tai toivoa, niin kuin aiemmin totesin, että internet on se kaikkein eniten toivottu ja käytetty tietoväylä, mistä tietoa hankitaan seksuaaliasioista. Siellä on tietysti erilaisia keskustelupalstoja, pelejä ja yksi semmoinen tietysti koulun ja kaikkien kasvattajien avainkysymys on se, että miten johdattaa nyt sitten poikien mielenkiinto tällaisen asiallisen tiedon parin netissä. Siellähän on kaikkea mahdollista tietoa, vähemmin asiallista ja enempi asiallista, mutta siellä on hyvin myöskin hyviä tällaisia valistavia sivuja. Ja todettiin silloin sen hankkeen aikana, että tarvittaisiin tämmöinen virtuaalinen tietopankki ja sitten poikien keskenäinen keskustelufoorumi, jossa ne saisivat kavereiltaan sitä tietoa, ehkä anonyymistikin, mitä ne kaipaa näistä asioista. Ja tietysti koululla on vastuu siitä, että annetaan medialukutaitoa kaikkeen siihen, mitä netissä on tarjolla. Ja
että pystytään niin kuin vähän testaamaan, että mikä sen tiedon merkitys on sitten ja luotettavuus sen oman elämän kannalta. No niin, tässä oli tämmöinen pikainen tietopaketti erityisesti poikien näkökulmaan painottuen, koska niin kuin tuossa totesin jo, niin tämä aiempi tutkimus osoitti, että nimenomaan pojille se koulun jakama tieto on tärkeämpää vielä kuin tytöille, koska se on, heillä on vähemmin näitä muita tietolähteitä, mistä hankkia sitä itselle merkityksellistä tietoa, niin siksi siihen pitäisi panostaa. Kiitos.